Moikka. Tällaiset asiat ovat halunneet tulla tälleen julki ja videolle kuin out of body, OBE-ilmiö, eli kehosta irtaantuminen, walk-in ja walk-out-sielut. Ja niihin liittyen mä en voi jättää sitten tämmöistä psykologista ilmiötä dissosiaatio pois. Ja niissä on niinku samoja piirteitä, mutta ne ovat kuitenkin hyvin erilaiset ilmiöt. Tämä, mitä mä nyt tuun puhumaan, niin se jokainen voi kuunnella sitten, että resonoiko, onko tämä totta vai tarua. Näitä ei todellakaan tarvitse ottaa tämmöisenä ehdottomina totuuksina, koska näitähän on tosi vaikea sinänsä, niin sanotaan tieteellisesti todistaa. On niitä tutkittuna tosi paljon ja on löydetty vastauksiakin, mutta sitten niitä nyt voi kumoillakin sitten niitä vastauksia tai niitä tutkimusten tuloksia. Eli nämä on kuitenkin tämmöisiä vallankin henkisissä piireissä puhuttavia ilmiöitä, ja sitten aina vähän ihmetellään, että voisiko olla omalla kohdalla tapahtunut vai ei. Varmasti tarinoita on yhtä paljon kuin ihmisiä, jotka ovat kokeneet tämmöisiä juttuja, ja tuskin on ihan samanlaisia tarinoita, todellakaan montaa. Mutta ehkä suuntia voi olla samansuuntaisia kokemuksia. Mä nyt kerron näistä, mitä mulla on itselläni ajatusta ja tietoa ja mitä on löytänyt tietoa näistä ilmiöistä. Ja sitten tämä psykologinen ilmiö dissosiaatio, sehän nyt tietysti kuului vähän koulutukseenkin silloin aikanaan psykoterapiaopinnoissa. En siis ole psykoterapeutti, on kehoterapeutti, joka työskentelee kehon kautta ja ottaa aina kehon mukaan asioihin, kun psykologisia tunneasioita puhutaan, johtuen siitä omasta suuntautumisesta ja siitä, miten kokemusmaailma on toiminut tässä omassa matkassani. Niin, eli mä aloitankin sitten dissosiaatiolla, eli kevyimmästä päästä dissosiaatiohan on sellainen, jokainen varmaan tietää itsekin, että on keskittynyt johonkin tekemiseen tai niin, no yleensä tekemiseen, lukeminenkin esimerkiksi on tekemistä TV:n katseluun tai sitten ruoanlaittoon tai jonkun laitteen tutkimiseen niin tehokkaasti, että ympäristö häviää ja ei ole niin kuin laisinkaan tietoinen omasta kehostaan. Eli silloin on mieli ikään kuin keskittynyt sinne johonkin yksittäiseen asiaan, ja tavallaan se yhteys kehoon häviää. Puhutaan läsnäolosta. Olenko läsnä? Niin jos en ole läsnä, niin silloin on hiukan dissosioitunut. Sitten voi olla päiväunelmat. Lapsilla on monesti saattaa olla sellaista, olen tavannut, että ne vaan tuijottaa ruokapöydässä vaikka ikkunasta ulos ja niin kuin mitään ei tapahdu. Sitten tulee vähän sellainen tunne, että hei, hei, onko ketään kotona? Ja nämä on tämmöisiä kevyitä dissosioitumisia. Sitten on tietenkin traumaperäisiä dissosioitumisia, eli joku ennen traumaattinen tapahtuma on niin voimakas, ettei sitä tunnetasolla millään pysty kestämään. Oliko se sitten kipu, onko se sitten joku suru, onko
Niin, kipuja on siis fyysistä ja tunnekipua, psyykkistä kipua. Niin jos on joku sellainen, että sillä hetkellä ei pysty käsittelemään, niin silloin dissosioi jonkun osan itsestään. Ja joku voi laukaista joku samantyylinen asia, ääni, haju, mikä tahansa voi laukaista sen traumamuiston kehoperäisesti. Sekin, miten se kehon asettuu, niin no ehkä voin siitä vähän sanoa, mutta joka tapauksessa joku asia voi laukaista naps ja dissosiaatio tapahtuu, eli mieli erkaantuu, ei pysty olemaankaan, pelkää sitä, että se sama vanha asia tapahtuu. Vaikka se ei olisi tietoinen se pelko, niin se voi olla siellä. Tai sitten se on vaan niin, että se ääni tuo sen niin lähelle, niin se tapahtuu se sama erkaantuminen, mikä on silloin alun perin tapahtunut. Ja erilaiset traumaattiset tilanteet aiheuttavat meidän kehossa kemiallisia reaktioita, joista muodostuu sitten aineita. Tietyt hormonit osallistuu tähän tapahtumaan, ja nämä kemialliset aineet, joita vapautuu tämmöisissä vahvoissa tunnereaktioissa, kokemuksissa, niin ne sitten, jos ei ne pääse purkautumaan sillä hetkellä tai heti sen jälkeen, niin ne varastoituu meidän kehon soluihin ja yleensäkin kehon osiin. Ja vaikka solut uusiutuu, niin silti se säilyy siellä kehomuistissa. Ja sitten tosiaan ei tarvita, joskus tosi pieni asia voi laukaista sen, ja sitten tulee se tietynlainen hätä. Yleensä niihin liittyy paniikin tunnetta, ahdistusta, jotain tällaista sietämätöntä tunnetta, mikä ei niin kuin, laukee, mikä ei poistu. Ja se irrallisuuden tunteita, outouden tunteita, sekavuutta. Ja sitten jopa persoonallisuusmuutoksia, muistin menetyksiä. Niin, eli tämä tämmöinen dissosiaatio, niin siinä on tällainen tietynlainen kehosta poistuminen, mutta se on enemmänkin niin, että mieli sulkee kehon ja sitten tunne kehon pois tästä tajunnasta, että se ei satuttaisi se vanha trauma siellä. Eli se on semmoinen puolustusmekanismi. Ja halusin tämän nyt ensiksi tässä näin sanoa, koska tiedän, että tämä voidaan sotkea helposti sitten tämmöisiin kehosta irtaantumisasioihin, niin kuin sielun kehosta irtaantumisasioihin ja sitten niin kuin sielunvaihdoksiin ja tällaisiin. Meillähän on taipumus semmoisiin toiveajatteluun ja sitten halutaan selittää jotakin esimerkiksi traumaattista asiaa, niin sitten henkisesti, eli ei otetakaan vakavasti sitä, että mun pitäisi tehdä itseni kanssa jotakin, että mä pääsisin tässä eteenpäin. Kehosta irtaantuminen, OBE-ilmiö, niin mulla on tuossa kuva, jossa on tuommoinen tyyppi makailee maassa, ja sitten siitä lähtee tuommoinen maloisa tyyppi irti, ja se on tuommoisen hopealangan avulla kiinni siinä varsinaisessa kehossa. Ja tässä on nyt sitten kuvattuna taiteen keinoin tällaista sielun kehosta irtaantumista. Tämähän ei ole välttämättä kuolematilanne, mutta kuolemassakin voi tapahtua ilmeisesti tähän tyyliin. Itselläni on pari semmoista kuolemanrajakokemusta, ja niissä en kyllä tätä tämmöistä tilannetta muista, mutta muistan tilanteen siinä jossain tilassa, missä olin sitten sen
aikana. Mutta tämä taiteilijan näkemys, minä en ole itse kyllä näin nähnyt, enkä näe edelleenkään, kun ajattelenkin tätä kehosta irtaantumista, että se on tämmöinen ihmisen mallinen. Jos tästä tämä ihminen olisi pois, niin sitten mä voisin niin kuin ajatella, että miten mä näen sen. Eli tämmöisenä valona. Hetkinen, olikohan täällä jossain mulla, mä etsin kuvia nimittäin. Tuossa aikaisemmin, että miten mä sen näen, niin täällä on nyt sitten, tämä on tuttu tuommoisesta jostain tutkimuksesta tämä kuva, niin tässä on tuommoinen valopallo tuolla kuvan oikealla puolella, ja se ei ole kameraheijastuma, niin mä näen sen enemmänkin tuommoisena, sen, miten tämä niin kuin tämä irtaantuminen tapahtuisi ja tai minkälaisena se näyttäytyy. Mä saatan nähdä, mä nyt ajattelen, että se on ihmisen sielu, niin mä saatan nähdä sen tietyissä tilanteissa, toisissa ihmisissä, ja se on enemmän tuommoinen valon kaltainen läpinäkyvä, ei minkään erityisen muotoinen, se voi vaihdella se muoto ja olla sen ihmisen ikään kuin sisällä, mutta kuitenkin on näkyy niin kuin päälle. Mutta nykyään en näe, niin mä joskus tein jonkun prosessin, jonka jälkeen mä rupesin näkemään tämmöisen jännän, mutta mä näin sen myös kaukana, että mä en niin kuin, ei tarvinnut olla samassa tilassa ihmisen kanssa, jolta mä näin sen. Ja silloin mä näin siinä kohtaa, niin mä näin sen ihan kaikilta, ketä vaan satuin vahingossakaan ajattelemaan. Se meni onneksi ohi, koska sitten jos liikaa näkee, niin se sitten häiritsee kyllä olemista. Mä sanoisin, että tämä kehosta irtaantuminen se voi tapahtua niin kuin, hereillä ollessa ja se voi tapahtua unessa. Unessa on ne lentounet yleensä semmoisia, että se voisi kertoa siitä, että on ikään kuin sielu reissailee jossain. Ja lentounethan on aivan autuaalisia, aivan ihania. Ne on sillä ikään kuin vapaana liidät vaan jossain. Ei tarvitse tehdä mitään, ei tarvitse liikuttaa käsiä eikä mitään, vaan liidellä. Olen kyllä kuullut, että jotkut räpyttää käsiään, mutta niin. Se on kuitenkin yhdenlainen kehosta irtaantuminen. Sitten on tapahtunut sellaisiakin, että olen tehnyt esimerkiksi energiahoitoa etänä jollekin, niin pari kertaa on käynyt sillä tavalla, että mä oonkin huomannut olevani tai jokin osa minua on niin kuin sen tekemässäkin lähihoitoa siinä, vaikka mä oon kaukana. Yhden ihmisen kanssa se kävi niin, että oltiin eri puolilla maapalloa ja yhden ihmisen kanssa niin, että se oli eri puolella Suomea. Ja kummassakin tapauksessa niin se oli hyvin erilainen kuin normaali etäenergiahoito. Eli todellakin se tuntui lähihoidolta. Ja sitten kyseiset henkilöt olivat tunnistaneet minut siinä lähellään. Eivät sinänsä kai muistaakseni olleet nähneet ihmisen, niin kuin tämmöisenä henkilönä, niin kuin tuossa kuvassa esimerkiksi näkyy, vaan enemmänkin juuri tuommoisena valona, mutta tienneet ja tunnistaneet sen, että se on minä. Toki oltiin sovittu myöskin se aika, koska tehdään tämä etähoito. Eli sekin oli niin kuin tämmöinen kehosta irtaantuminen. Näissä voi olla semmoinen, että sitten kun se sielu
palaa, tietoisuus palaa takaisin kehoon, niin siinä voi tapahtua semmoista ravistumista tai jotain sellaista. Ja se ei välttämättä ole aina niin helppoa, mutta sielu palaa aina takaisin niin kauan, kun tämä hopealanka on ehjä. Jossain sanotaan, että se olisi kultainen lanka, en tiedä kumpi. Sitten siitä, että mistä se kulkee. Tässä se kuvataan, että se tulee tuossa päästä. Mutta sitten, hetkinen, mulla oli jossain täällä joku toinen kuva, jossa oli hetkinen, katsotaanpas löydänkö, tossa. Tässä kuvassa se näytetään, täällä tulee näitä kaiken maailman settingejä, asetuksia. Eli tässä se näytetään niin kuin se tulisi tuolta Pallean tienoilta, jossain on Sydämen tienoilta, en tiedä mistä se tulee, mutta semmoisen voin sanoa, että istuin isän kuolinvuoteella. Se ei ollut kehosta irtaantuminen tässä mielessä, missä tässä nyt puhutaan, jolloin sielu palaa takaisin siihen kehoon, vaan se oli niin, että se kuolema nouti, eli hän siirtyi hengen tasolle kokonaan, niin mä en nähnyt sitä, vaan tunsin, mutta se tuntui siltä, että se tuli täältä pään kautta. Siitähän on myös paljon puhuttuna, että miten tämmöinen tapahtuu. Erilaisissa operaatioissa saattaa käydä tämmöinen, että se tietoisuus, sielu irtaantuu siitä kehosta. Eli niin kuin esimerkiksi leikkaustilanteista, niistähän on paljonkin raportteja ollut sillä tavalla, että henkilö on siellä katonrajassa katsomassa, kun jotain leikataan ja se onkin hän. Mulle on käynyt sillä tavalla lapsena, että mä oon noussut siellä vaikeasta tilanteesta jonnekin korkeuksiin. Se ei jäänyt katorajaa, vaan se oli paljon korkeammalla. On tullut takaisin, tai onko sitten sielu vaihtunut kuinka tahansa, mutta joka tapauksessa niin kauan kun tämä tämmöinen lanka on ehjä, niin kauan se sama sielu palaa. Joten sitten tässä walk-in-tilanteessa, niin se onkin sitten erilainen tarina. Siinä sielu vaihtuu. Ja kun puhutaan walk-in-sielusta, niin silloin täytyy muistaa puhua myöskin tämmöisestä kuin walk-out-sielu, eli toinen lähtee ja toinen tulee. Niin tällä lailla, tässä mun mielestä tämä on hieno kuva, tämmöinen maapallo keskellä ja nämä sielut täällä näin niin kuin sopivat, ovat hyvin läheiset keskenänsä, eli ne on todelliset sielun kumppanit, ketkä tekevät tämmöiset sopimukset, että vaihdetaan kuskia välillä. Ja niin. Eli walk-in sielu on se, joka lähtee, eikö tulee, anteeksi, ja walk-out sielu on se, joka lähtee. Ja walk-in sielu saattaisi olla, mä en tiedä, voiko sitä suoraan sanoa sitten, että se on walk-in sielu silloin, jos sieltä tuleekin se oma korkeammin kehittynyt, edistyneempi osa sielua. Kvanttikentässähän kaikki on mahdollista, eli se ikään kuin tulee siihen avuksi ja tueksi. Eli jos on jumittunut, niin se oma korkeampi minä saattaa tulla mukaan kuvioon. Ja se on vähän eri kuin se mielenjaottelussa ajatellaan se korkeampi minä. Tämä on niin kuin sielutasolla tietoisuudessa. Mä ajattelen sen näin, että se on vähän enemmän kuin se, koska jos ajatellaan, että miten meillä on mielikerroksia, niin alitajunta, päivätajunta, sitten on korkeampi mieli, sitten puhutaan jo buddhisista ja näistä tämmöisistä korkeimmista, jotka sinänsä ovat jo hyvinkin korkealentoisia asioita. Eli, mutta jos puhutaan tästä ihmistasosta, niin
Joo, voi olla semmoinen. Ja sitten tämmöinen walk-in sielu vaihdos, niin sitä ei voida sekoittaa sitten taas sellaiseen, jossa henget ottaa ihmisen käyttöönsä, eli astraalitason henget tai jonkun, mitä muita ulottuvuuksia on sellaisia. No, mä nyt sanon, että ne on astraalitason henkiä. Joku voi olla eri mieltä ja ihan rauhassa saa olla eri mieltä. Ei sillä ole niin tarkkaa väliä sillä tavalla, että miten se jaotellaan. Onko ne sitten jotain outoja otuksia vai onko ne sitten jotain henkiä, jotka ovat jääneet välitilaan. Joka tapauksessa niin ne ottavat sen kehon väkisin käyttöönsä ja sysäävät sieltä vähän niin kuin tilaa itselleen niin kuin sitä sielua ikään kuin syrjään ja ottavat sen kehon väkisin. Silloin ei ole sopimuksesta kysymys, vaan silloin on väkisin väkivallasta kysymys. Miten tämmöinen voi tapahtua, tämmöinen, että henget ottaa käyttöön? No, todennäköisesti niin, että jos ihminen ei ole tehnyt tarpeeksi sisäistä työtä, niin sitten alitajunta on koskemattomana. Alitajunnassa on kaikki ne vanhat ohjelmat koskemattomana ja sitten alitajunta kun ohjaa kehoa, niin se niin kuin tapahtuu tämmöinen, mutta sitten jos ihmisellä on se kosketus sinne päivätajunnan ja korkeimman tajunnan ja sielutietoisuutensa kanssa, niin ilmiselvästikin harvemmin sellaiselle tulee nyt sitten tämmöisiä possessio, tämmöisiä haltuunottotilanteita. Sellainen henki, niin kuin astraalitason henki, jos tulee, niin sehän on selkeästi niin kuin palvelus itselle moodissa. Eli ahneus ja valta on mukavaa. Ja sitten taas, jos puhutaan walk-in sielusta, joka tulee sopimuksen mukaan, niin se on aina palvelus toisille moodi. Tosiaan nämä sielun kumppanuudet voi sopia tämmöisiä tai tehdä tämmöisiä sopimuksia ennen inkarnoitumista. Se sopimus tehdään aina ennen inkarnoitumista, sikäli kuin mitä mä nyt olen selville saanut. Ja toinen sielu inkarnoituu ja toinen jää sitten sinne hengen tasolle. Hengen tasolla oleva sielu hoitaa omia tehtäviään siellä, ei se odota siellä oven takana koko ajan, että kutsutaanko hänet sisään, vaan sitten tämä inkarnoitunut sielu elää siellä nyt sitten vauvasta eteenpäin kasvaa. Harvoin lapset lähtee tekemään vielä niitä varsinaisia tehtäviä, mitä se sielu on tullut tekemään kyseiseen inkarnaatioon, vaan sen tehtävä on kasvaa ja löytää itsensä, jonka jälkeen, kun hän on löytänyt itsensä ja juurtunut siihen kehoon kunnolla, niin sen jälkeen se yleensä se tehtävä alkaa. Toki energiassahan kaikki tapahtuu nyt, joten kyllähän vauvatkin tekevät tosi paljon. Ja tietenkin, jos on niin kuin semmoinen hyvään perheeseen syntynyt vauva, niin hän tuo paljon paljon rakkautta siihen perheeseen. Niin, se sopimus on tehty todellakin niin tuolla ennen. Ja musta nämä on niin kuin hauskoja kuvia, kun mä etsin vähän kuvia viihdykkeeksi tähän kuivaan tämmöiseen jorinaan, niin tässä on niin kuin tuolla jossain taivastasolla kädet kättelemässä. No, eihän ne sielut välttämättä todellakaan näyttäydy tämmöisinä ihmishahmoina siellä taivastasolla, mutta meidän ihmisten on helpompi hahmottaa asioita, kun se tulee meidän kuvamaailman kautta. Ja
Sitten miksi tämmöinen vaihdos voisi tapahtua, niin voisi olla niin, että se alkuperäinen sielu niin onkin tullut tekemään vaan sen, että se kasvattaa sen kehon sille toiselle sielulle, joka sitten tulee hoitamaan niitä tehtäviä eteenpäin sieltä aikuisuudesta. No, miten se vaihdos tapahtuu? Mun käsittääkseni usein se tapahtuu jonkun esimerkiksi tämmöisen kuolemanrajakokemuksen yhteydessä, mutta se voi tapahtua myös niin, että se pyyntö tulee niin vahvana ja on joku tämmöinen, voisiko olla ehkä sovittu joku tämmöinen asia, minkä kautta se sitten saadaan se vaihdos, mutta se ei ole tämmöinen näin, niin kuin dissosiaatio on sellainen, että se tapahtuu silmänräpäyksessä. Sielunvaihdos tapahtuu hitaasti. Se tapahtuu yleensä sillä lailla, että muutamasta päivästä, tai no, ehkä pitää sanoa muutamasta hetkestä jopa kuukausiin, ja jollain se on ilmeisesti kestänyt jopa vuosia, että se on kunnolla asuttanut se sielu sen kehon. Varmaan riippuu vähän siitä, että miten korkeasti tai miten edistynyt sielu siellä on nyt sitten tulossa, koska tämä maantasohan on karkeudessaan, niin kuin värähtelytaajuuden karkeudessaan sellainen, että se yhteensovittaminen voi olla vähän haasteellista alkuun. Ja siinä voi mennä aikaa, että se uusi sielu löytää yhteistyön sen kehon kanssa. Ja se walk out lähtevä sielu ei jätä kehoa kokonaan ennen kuin sitten, kun se on valmis se prosessi. Ja sitten taas se walk out sielu, niin se ilmaisee sen sitten siinä vaiheessa, kun se on täysin lähdössä, että nyt minä lähden, ja sen jälkeen vasta voi tulla tämä sopimussielu sieltä kehoon. Ja niin näitä tilanteita, että miten tämä tapahtuu, tai miksi tapahtuu tämmöinen sielunvaihdos, niin tosiaankin se saattaa olla, että on sopimuksena, että mä ajan tätä kehoa nyt tiettyyn ikään asti ja tuu sä sitten ajamaan siitä eteenpäin. Ja sehän niin riippuu siitä kummankin sielun tehtävistäkin myöskin. Mutta sitten se voi olla niin, että on äkkinäinen tapahtuma, jossa ei ole suunniteltua, eli se ei välttämättä tapahdu laisinkaan, jos se alkuperäinen sielu pääsee tekemään sitä, mitä se on tullut tekemään. Eli sillä ei ole niin paljon häiriötekijöitä, traumoja tai muita tullut siinä kehon matkalla, niin se pääseekin tekemään. Niin silloin se vaihdos ei tapahdu ollenkaan, mutta se sopimus on olemassa siellä. Mä en tiedä, miten moneen elämään se ulottuu vai onko se niin kuin koko matkan ajan tämmöisenä erillisenä lähteestä erillisenä sieluna, niin onko se siinäkin niin koko matkan ajan, en tiedä. Mua vähän viehättäisi ajatella, että joo, se voisi ollakin näin, mutta joo, en osaa sanoa sitä, eikä varmaan kukaan muukaan osaa sanoa. Kyllähän me voidaan antaa semmoisia ehdottomia totuuksia, mutta mun mielestä tässä ei ole missään niin kuin semmoista ehdotonta totuutta, että voisi sanoa, että se on näin tai noin. Ja sitten niin, mikä voisi johtaa siihen, että ei saa niin kuin hoidettua sitä tehtävää, se alkuperäinen sielu, niin se voi johtua niistä traumoista, se voi johtua ympäristöstä, mihin se on ajautunut. Eli se ympäristö ei ole valmis siihen, mitä se on tullut tekemään. Miten tämmöinen voi tapahtua, että se ympäristö ei ole valmis. No, hengen tasollahan kaikki on helppoa, mutta maan tasolla se kaikki vaatii aikaa ja yritystä ja tekemistä. Hengen tasolla kaikki tapahtuu naps naps, niin kuin silmänräpäyksessä ajatuksen voimalla, tai ehkä en tiedä edes, onko se riippuu ulottuvuuksista varmaan, että mikä on, tai edistysvaiheesta, että mikä se on se ilmentämisvauhti. Sitten on saattanut tapahtua jopa niin,
että kun me tiedetään, että on monenlaisia energioita, on sellaisia hyväntahtoisia energioita ja on sitten niitä semmoisia vähemmän hyväntahtoisia energioita olemassa. Puhutaan hengistä tai sitten sieluista tai puhutaan, no mä en tiedä, onko sielutasolla sellaista vähemmän hyväntahtoista, että mikä se sitten on, onko joku tällainen vaikka konemainen energia, joka on sitten jostain lähtöisin, en tiedä mikä, mä en sano, että se on kone, vaan mä nyt sanon vaan, että on sen tyylinen energia. Ja se, että on jostain vuosia sitten lukenut tämmöisestä birth pump, eli syntymässä sysäys. Eli jos on edistynyt sielu, jonka tiedetään jo sitten hengen tasolla ja eri kerroksissa, vaikka astraalitasolla, tiedetään voivan tehdä paljon hyvää kokonaisuuden ja valon puolelle, sen puhtaan valon, eli rakkaus, viisaus, valon puolesta täällä ihmiskunnassa, niin voi olla, että tietyt energiat eivät tykkää siitä asiasta, joten siellä voisi tulla sellainen, että se ikään kuin sysätään siinä syntymän hetkellä, siinä kun se sielu lähtee kiinnittymään siihen vauvaan, syntyvään vauvaan. En tiedä missä vaiheessa, onko se raskauden alkuvaiheessa vai puolivälissä vai loppuvaiheessa vai siinä syntymähetkellä, kuinka ikinä se sitten tapahtuukaan, niin joka tapauksessa niin, että se sysätäänkin sitten niin kuin semmoiseen toiseen. No siellähän sysäytyy taas, niin kuin se kyseinen sielu sitten voi sysäytyä johonkin toiseen, tai sitten se voi palata sinne hengen tasolle, mutta joka tapauksessa niin voi käydä niin, että tämä syntyvä, inkarnoituva sielu sysätäänkin siinä syntymän tilanteessa niin toiseen perheeseen, mihin se oli alun perin tarkoitus mennä. Eli näitä sopimusperheitä, niin se ei aina välttämättä tapahdu, että se syntyykin oikeaan perheeseen. Ja se voisi selittää esimerkiksi sellaisia tilanteita, että ihminen kokee niin vahvasti ihan pienestä pitää, että mä en kuulu tähän perheeseen, mä oon väärässä paikassa, että missä se mun oikea perhe on, miksei ne tuu hakemaan mua jo. Että se lapsen mieli voi pyöritellä tämmöisiä asioita. Ja mä oon kuullut tosi monen tutun tämmöisen henkisesti suuntautuneen ihmisen kertovan tällaisesta tilanteesta. Eli minkä takia se sysätään? Se sysätään siksi sinne epätoimivaan väärään perheeseen, että se ei pääsekään tuettuna kasvamaan siihen mittaansa, vaan se joutuu koko ajan kamppailemaan olemassaolostaan, taistelemaan siitä, että se pysyy hengissä ja sitten traumatisoituu siinä, jolloin sitten voi tulla sellainen jumitilanne, että se kyseinen sielu, joka on inkarnoitunut siihen kehoon, niin se ei kerta kaikkiaan pääse ulos siitä tilanteesta. Niin kuin tuossa aikaisemmin puhun tästä dissosiaatiosta, mutta sitten näistä tilanteista, joissa traumatisoidaan, niin sehän on alitajunta ohjelmoituu ja alitajunta komentaa kehoa, niin sitten keho sairastuu tai tulee jotain vastaavaa, niin silloin se on jumissa, jolloin jos tämmöinen sopimussielu on olemassa, niin sitten voi lähettää sen pyynnön, että hei, nyt tarvitaan uutta kuskia tänne ja sitten se vaihdos voi tapahtua. Ja se tosiaan se prosessi siinä vaihdoksessa, niin tämä tuleva sielu joutuu opiskelemaan, no sanotaan akaassisista aikakirjoista, sen kyseisen walkout-sielun tilaa, missä se, mitä kaikkea se on siinä inkarnaatiossa tehnyt, ja ehkä siitä tilanteesta, ihmiselämästä, mitä se on sitten myöskin kokenut siellä, että sillä on niin kuin jonkunlainen taju tästä kyseisen sielun elämästä, kun se sitten tulee siihen kehoon. Tuleva sielu tuo omat taitonsa, tietonsa, osaamisensa, ja koska se on aina edistyneempi sielu, niin hengen tasolla on ikään kuin sillä tavalla henkisesti edistyneempi, mutta sitten taas se
kehon tasolla oleva sielu, niin sehän nyt voi olla kehollisesti edistyneempi, mutta kun se tulee se korkeampi viisaus sieltä mukaan kuvioon, niin se, ne ongelmat voivat ratketa vähitellen ihan itsestään, mutta se myöskin löytää niitä, se näkee niin kuin toisesta perspektiivistä ne tilanteet, joten se pystyy korjaamaan ne eri tavalla kuin mitä se alkuperäinen sielu ehkä olisi voinut korjata. Tämmöisiä tilanteita on erilaisissa elokuvissa ja sarjoissakin kuvattu. X-Files taisi olla tämmöinen, jossa ainakin oli jotain tämän tyyppisiä juttuja. Wokin sielusta sanotaan, että ne tulee valmistelemaan maapalloa ja ihmiskuntaa muutokseen ja tietoisuuden laajentumiseen. Kun maapallohan vääjäämättä lähestyy sellaista tietoisuuden muutostilaa, tai sehän koko ajan muuttuu. Eihän se ole sellainen, että humps nyt on, niin kuin, vaan se tapahtuu koko ajan siinä se laajentuminen, avartuminen. Niin tämmöiset vuokin sielut, joilla on vähän korkeampi tietoisuus tai edistyneempi tietoisuus, mä puhun koko ajan korkeampi, mutta no, joka tapauksessa niin ne on niin kuin sitten avittamassa maapallon prosessia ja ihmiskunnan prosessia. Tämä vaihdos tapahtua useamman kerran elämän aikana. Samat kaksi sielua saattaa vaihdella paikkaa, mutta kuten sanottu, niin se ei tapahdu silmän räpäyksessä, vaan se on se vaihdos aina semmoinen hitahko prosessi. Ja sitten se saattaa olla niinkin, että on useamman sielun sopimus. Eräs ranskalainen ystäväni sanoo, että hänellä on 4 tämmöistä sielua ollut niin kuin sitä samaa kehoa ajamassa tietenkin eri aikaan. Ja ne vaihdokset on tapahtunut aina terveys tämmöisen härdellin aikana. Ja viimeksi, kun hänen se alkuperäinen sielu lähti lepoon tai päästi sen uuden sielun tulemaan siihen, niin kun mä olin tutustunut tähän henkilöön siinä alkuperäisenä sieluna ja sitten mä olin kirjoitellut aktiivisesti, säännöllisesti ehkä noin kerran kuussa tai jotain sähköposteja hänen kanssaan ja sitten hän lakkaskin vastaamasta mulle. Mä en muista, menikö vuosi vai 2, joku sellainen pitkähkö aika, ja mä sitten ihmettelin, että mihinkähän se on, että onkohan sille tapahtunut jotain, että kun en ole kuullut pitkään aikaan. Ja sitten yllättäen tulikin viesti, että hei, että mä oon tämmöinen ja tämmöinen nimeltäni nyt. Mutta se tuli sen kyseisen ystäväni sähköpostin kautta, ja sitten se kyseli vaan, että hei, että hänestä näyttää, että sä oot ollut ystävä tämän kyseisen alkuperäisen sielun kanssa, niin voitko kertoa vähän, että minkälainen tämä henkilö oli, kun hänen täytyy asettua siihen kehoon. Ja mä olin kuullut tältä ystävältäni jo aikaisemmin, että hänellä on ollut näitä sielunvaihdoksia, joten mä nyt osasin suhtautua siihen sillä tavalla, että ahaa, okei. Mutta tämä ei muistanut laisinkaan sitä kyseistä alkuperäisen sielun niin kuin sitä elämää, joten hän oli opiskelemassa sitä vahvasti ja hän muisti toisen maalaisessa perheessä ollensa ja hän oli sen kielenkin muistanut suoraan siihen tultuaan kehoon, mutta sitten joutui opettelemaan sen alkuperäisen sielun kehollistuman kielen, minkä oppi kyllä nopeasti ja englannin oli oppinut nopeasti. Vaikka mä oon opiskellut ranskaa, niin mä en ole puhunut sitä, joten mä kirjoittelin hänen kanssaan englanniksi. Niin hän oppi myös sen englannin vauhdilla. No mä kerroin hänelle, hän tuli käymään kylässä ja oli muutaman yön. Hän kiersi Suomessa muitakin ystäviään sitten
ja tutustui siihen kyseiseen sieluun. No, tai sielun elämään sillä tavalla, mutta myöskin tutustui ihan maan elämään ja hän oli innostunut tästä Suomen luonnosta. Sitten mä sain viime vuonna itse asiassa häneltä nyt sitten uuden viestin, että nyt on taas se alkuperäinen sielu palannut, että tämä kyseinen sielu, joka oli saattamassa sitä kehoa kuntoon, niin oli nyt sitten lähtenyt ja tämä uusi tai vanha, eli alkuperäinen sielu on palannut takaisin siihen kehoon ja hän voi hyvin ja muisti eri tavalla niitä meidänkin yhteisiä juttuja. Ja hän kertoi siitä silloin aikanaan myöskin, että kun joku näistä hänen walk-in-sielutilanteistaan, niin kuin sielunvaihdostilanteistaan oli sellainen, että kun se sielu tuli, se edistyneempi sielu tuli siihen kehoon ensimmäisen kerran sillä lailla, että niin kuin pitemmäksi aikaa jäämään, niin hänellä oli sellainen, että hän ei löytänyt sitä kiinteää kehoa, eikä hän löytänyt kiinteätä maata. Että hänellä meni kuukausia siinä, että hän löysi kiinteän maan jalkojen alle. Että sanoi, että hän upposi siihen maan energiaan. Ja se oli vähän kuin suossa olisi tarponut. Ja siinä meni pitkä aika, että hän löysi sen kiinteyden sitten. Sellainen sielu ei voi vaihtaa paikkaa toisen kanssa, jolla on vahvoja tunnesiteitä ihmisiin, asioihin tai paikkoihin kyseisessä elämässä. Eli sellaista ei haluta korvata, koska se sitoisi sen edistyneemmän sielun tehtävän suorittamisen. Se voisi hyvinkin vahvasti estää sen toimimisen, joten edistynyt sielu ei tule sellaiseen tilanteeseen. Ja silloin se voi olla niin, että se vaan auttaa sieltä hengen tasolta. Tai sitten voisi olla, että siinä tilanteessa tulee sitten se korkeammin tai edistyneempi oman sielun osa. Tai edistyneempi sielu, itsensä sielu, sama sielu, miten se sanotaan, niin tulee siihen tukemaan ja avuksi. Silloin ei niin kun, muistot ei katoa eikä ihmiset katoa, mutta se tuskin tulee täysin semmoiseenkaan tilanteeseen tai semmoinenkaan sielut siihen tilanteeseen, jossa niin kun kaivataan apua, niin se vaan auttaa sieltä vähän ylemmältä tasolta. Ja sitten vokin sielun on otettava hoitaakseen ne sielun tehtävät, mitkä on jäänyt kesken, ennen kuin se vokin sielu pääsee tekemään sitä omaa tehtäväänsä, ellei se ole vaan se, että se saattaa sen kehon kuntoon ja palauttaa sen kehon sitten takaisin sille alkuperäiselle sielulle. Jokaisella sielullahan on jonkunlainen tehtävä. Toki jossain elämissä me sanotaan myöskin, että on tämmöisiä läpihuutoelämiä, että siinä vaan käydään hengailemassa ja sitten jatketaan matkaa. Ja niitä voi olla montakin semmoista hengailuelämää. No, onko se sitten pelkkää hengailuelämää vai onko se niin, että se tuo jonkun energian siihen. Hänen ei tarvitse suorittaa eikä tehdä yhtään mitään, vaan tuoda se energia ja se on riittävä tehtävä siinä kohtaa. Eli ne on yleensä sitten semmoisia helpohkoja elämän aikoja. Ja se lopullinen vaihdos tosiaan tapahtuu vasta sitten, kun se alkuperäinen sielu sanoo, että nyt se lähtee. Ja sitten mistä tietää, että se on asettunut taloksi se uusi sielu, niin sen tietää siitä, että se kyseisen kehollistuman, niin kun se eheytyy ja sitten siinä on helppous, siinä on rentous.
traumat tai mitä ikinä ne tilanteet on, ne on niin kuin sit ehkä jo ratkeaa vähän itsekseenkin. Ja se on sellainen tietynlainen ykseyden tunne, mikä siinä tulee. Ja se, että tässä on ihan hyvä olla tässä kehossa. Niin, se uusi kosmisempi sielu, eli se edistyneempi sielu, niin sehän alkaa korjata ihan DNA-tasoa myöten sitten sitä alkuperäistä sielua. Samalla tavalla se voi myöskin se oman sielun edistyneempi versio siellä korjata, vaikka se ei ihan siinä inkarnaatiossa olisi niin kuin inkarnoituneena varsinaisesti sillä tavalla, niin kuin me ajatellaan se. Niin. Oikeastaan sitten vielä teen tuommoisen pienen listauksen, mitä löysin jostain, että tunnettuja henkilöitä, joiden arvellaan ollaan niin kuin walk-in-sieluja. Kandhi. Tämä oli tämä Intian vapauttaminen brittien vallasta. Benjamin Franklin. Sitä en muista, mikä hänellä nyt sitten olisi ollut tehtävänä. Abraham Lincoln oli tämä, taisi olla sisällissota siellä etelä ja pohjoinen vai miten se nyt olikaan, mutta silloin oli tämä orjajuttu kovasti esillä tuolla Jenkeissä. Sitten Emanuel Swedenborg, joka on ollut tiedemies, joku tämmöinen ykseystietoisuuden edeltäjä. Sitten Harvey Firestone on rengasmoguli. Mikä hänen tehtävänsä on ollut, sitä en muista enää. Mä otin vaan nämä nimet ylös tässä. Meister Eckhart, henkinen opettaja, munkki. No, sehän me tiedetään, mikä hänen tehtävänsä on ollut, eli henkinen opetus. Sankara, hindujen henkinen opettaja. Sitten arvellaan myöskin, että Jeesuksen isäpuoli, Joosef olisi ollut tällainen walk-in-sielu. Ja sitten Jeesuksesta puhutaan tai sanotaan, että Jeesuksesta tuli kasteessa Christed Spirit, eli kristitty sielu, eli se Kristus itse tuli siihen silloin. Ja mä ajattelisin näin, että siinä ei ehkä ole se sielu vaihtunut, vaan se on se erittäin edistynyt sielu tullut siihen Jeesus-nimiseen taikka Jesus-nimiseen henkilöön. Hänhän oli jo ilmiselvästi, jos tarina pitää paikkansa, niin aika edistynyt siinä lapsenakin, mutta sitten tuli se kasteen yhteydessä vielä niin kuin vahvemmin se Kristus itse siihen Jeesukseen. No sitten se, että onko nämä nyt tosiaan totta vai tarua, niin onhan nämä ihan hauskoja tarinoita ainakin, jos ei muuta. Ja sitten otanpa tuosta vielä tuommoisen. Eli Yle Areenassa löytyy vielä näkyville sellainen kuin Tukdam, elämän ja kuoleman rajoilla. Eli tuolla Tiibetin buddhalaisessa traditiossa on sellainen meditaatiosysteemi, jossa niin kun kuolemassa se sielu erkaantuu, mutta se jää siihen, että on näitä munkkeja tavattu, henkilöitä tavattu sillä tavalla, että viikkojakin, parikin viikkoa saattaa olla se tietoisuus siinä. Keho ei rapistu ollenkaan. Siihen ei tule se kalman haju, eikä se, niin kun, se ei niin kuin hajoa se keho ennen kuin sitten, kun se vasta lähtee se. Ja sitä on mitattu, tässä on niin kuin hyvä kuva tälleen näin. Tämä oli ihan mielenkiintoinen dokumentti. Eli yleensä on jotain hyvääkin. Niin kannattaa katsoa. Mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Ystäväni sen mulle vinkkasi. Ja katsoinkin sen. Niin, tämmöinen henkinen opettaja kuin Paramahansa Yogananda 50-luvulla poistui kehostaan, niin hänen kehonsahan on sanottu pysyneen muistaakseni parisen viikkoa niin, että se oli täysin
muuttumaton, että siinä ei tapahtunut mitään tämmöisiä maatumisen merkkejä, hajoamisen merkkejä. Ja niin, siis netistähän löytyy paljon kaikkea tämmöistä tietoa. Hain tätä, että kuvia lähinnä hain tähän näihin ilmiöihin, niin sitten tuli näitä tämmöisiä erilaisia ihan mielenkiintoisia dokumentteja katsoja. Ne niin vahvistaa sitä, mitä mä oon itse löytänyt tässä matkan varrella ja kokenut itse näiden asioiden kanssa. Sitten oli joku juttu vielä, mikä käväisi tuossa mielessä, mutta joo, jokaisen meidän on syytä kuitenkin tehdä tosiaan töitä itsemme kanssa ja löytää se, että kuka minä olen. Niin sitten voi niin kuin paremmin ymmärtää näitä tämmöisiä, jos tulee jotain muutoksia ja yleensäkin näitä asioita, henkisiä kokemuksia, niin on varmempi sitten siitä, että ne on henkisiä kokemuksia eikä traumaperäisiä reaktioita. Hetkinen, oliko se tämä? Ei ollut tämä, mutta siis löysin myös sellaisen jutun, jossa oli sielun painoa mitattu. Sitten löydettiin, tultiin siihen tulokseen ilmeisesti niissä tutkimuksissa, että sielu painaisi 21 grammaa suurin piirtein. Et sen verran keho kevenee, kun sielu jättää kehon. Totta Tarua. Tässäkin sanotaan tässä jutussa, että miten on? Neuropsi-tiedemiehet. Kauhean, kun on vaikea sanoa. No, joka tapauksessa tutkijat ovat tutkineet paljon aivoja esimerkiksi ja sitten sitä, että mitä tapahtuu näissä tämmöisissä ilmiöissä, koska monet lääkäritkin ovat kokeneet ja tiedemiehet ovat kokeneet tämmöisiä kehosta irtaantumisilmiöitä. Ja ovat tulleet ulos näkyviin. YouTubessa on tosi paljon videoita niistä. Tämä voisi kuvata tämmöistä lentounta mun mielestäni oikein hyvin. Joo, ehkä tämä riittää tässä kohtaa. Ja näistähän nyt voi sitten omia kokemuksia mulla on itselläni ja oikeastaan kaikista näistä, mistä mä puhuin, myös dissosiaatiosta. Ja tunnen ihmisiä, joilla on näitä kokemuksia. Ja olen tosiaan tutkaillut tätä aika ajoin. Ja nyt kun mä sitten ajattelin, että mun täytyy tehdä tämä video, niin sitten lähdin katselemaan uudestaan näitä vähän lisää. Mutta hei, innokkaita tutkimusmatkoja myöskin tämmöisissä ilmiöissä. Mutta koitetaan pysyä kehoissa ja läsnä. Sitten kun me ollaan läsnä, niin me ollaan oikeasti niin kuin inkarnoiduttu ja pysytään siinä tehtävässämme, mitä ollaan tultu tekemään. Toki kehosta irtaantumisilmiö voi olla sellainen, että sitä tarvitaan sen tehtävän hoitamiseen, niin kuin kerroin siitä hoitotilanteesta esimerkiksi parista. Näin, näillä mennään tänään.